Moi, eli mä oon tosiaan Laitisen Tiina ja työskentelen täällä Soneralla tuolla meidän Lahden toimipisteessä. Ja mä oon nyt siellä sitten vetämässä meidän kesätyöntekijöistä koostuvaa tiimiä ja harjoittelen myöskin itse nyt niin kuin sitä kautta kesätöitä. Eli tää on mulle ihan tällainen uusi tehtävä nyt sitten. Mä oon opiskellut tuossa Lahden ammattikorkeakoulussa. Valmistuin sieltä vähän aikaa sitten johtamisen ja viestinnän tradenomiksi. Tosi kiva on nyt se, että se mitä mä oon opiskellut siellä ammattikorkeassa, nyt pääsee niin kuin käytännössä testaamaan niitä opittuja asioita. Mä oon Pohjolan Matti ja mä toimin osastopäällikkönä Soneran kuluttaja-asiakaspalvelussa ja mun toimipiste itsellä on Turussa. No mun mielestä hyvä kesätyöntekijä on sellainen, joka on innostunut, haluaa oppia uutta ja haluaa myös haastaa itseään, mutta haastaa myös meitä näkee asioita uudella tavalla. Ja yhteistyökyky, tiimityöskentelytaidot on tosi tärkeitä, että yhdessä me kuitenkin onnistutaan täällä parhaiten. No, tämä Summer Manager Trainee toimii kesätyöntekijätiimin esimiehenä. He on usein itsekin aikaisempina kesinä sitten ollut kesätyötiimien jäseninä. Ja me halutaan tarjota haastavampia tehtäviä sellaisille henkilöille, jotka on osoittanut potentiaalia meillä aikaisempina kesinä. Ja he toimii ihan täysvaltaisesti esimiehinä samalla tavalla kuin vakituiset esimiehet meillä toimii. Mua motivoi tässä työssä hirveästi se, että nyt kun mä pääsen vetämään meidän kesätyöntekijöitä, heillä on hirveästi intoa ja myös se on niin kuin tarttunut vielä niin kuin lisää omaan itseen. Ja se, että tietää, että me mennään tiimin kanssa kohti sitä yhteistä päämäärää ja yhteisiä tavoitteita. Itse tämä ala on sellainen todella muuttuva. Eli mun mielestä on aika mielenkiintoista miettiä, että missä esimerkiksi täällä alalla mennään joskus 5 vuoden päästä ja mitä asiakkaat, millaisia odotuksia heillä on sitten niin kuin Soneraa kohtaan. Me ollaan toimittu vuodesta 2012 lähtien tässä vastuullinen kesäduunikampanjassa pääyhteistyökumppanina. Me nähdään kesätyöntekijät potentiaalisina tulevaisuuden tähtinä, jotka toivottavasti sitten hakeutuu meille töihin. Ja me halutaan heille tarjota mahdollisuus saada tärkeää kokemusta työelämästä ja haastaa itseään. Mä tiesin, että Sonera on tosiaan mukana tässä vastuullinen kesäduunikampanjassa ja onkin sen takia mun mielestä tosi niin kuin turvallista tietyllä tapaa hakea Soneralle kesätöihin, koska tietää, että Soneralla kesätyöntekijöitä kohdellaan ihan samalla tavalla kuin muitakin työntekijöitä. Ja sen lisäksi vielä tietää, että kaikki sopimusasioista lähtien niin hoidetaan oikeasti todella mallikkaasti. Mä odotan sitä, että nyt tänä kesänä mä kehittyisin sitten esimiehenä. Sitä ei ikinä tiedä, mihin täällä Soneralla päätyy, mutta mua kiinnostaa myös meidän kehityspuolen tehtävät, että ne saattaisi olla sellainen urapolku sitten jossain vaiheessa, kun on esimiehenä ensin kehittynyt sinne pisteeseen, mihin on omat tavoitteet.